Tuu tähän eteen. Okei. Ja Juha. Musta on hyvä rangaistus. Juha. Sulla on 10 sekuntia aikaa. 10. Juoda tää 0,5 litran vesipullo. 10 sekkaa aikaa ja me lasketaan ja sitten me katsotaan, että onko sun suoritus tarpeeksi hyvä. Ei jestas. Sitten jos se ei oo, niin sitten sä varmaan saat tehdä vähän lisää. Okei. Ootko valmis tähän? En. Lasketaan yhdessä. Me tarvitaan teidän apua, eli meidän pitää laskea yhdessä 10 alaspäin. Sitten kun Juho alkaa juoda. Okei. Onks yleisö valmiina? Onks juopuu valmiin? Okei. Aloitetaan. Sillä Juho aloittaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mitä sä Juho just teit? Siis mä olin ihan varma, että sä et saa juotua tota. Oliko se kylmää? Oli aika kyllä. Mitä ihme? Hei, annetaan Juhon puolelle raivoa rahaa. Siis mitä heitä? Ihan sairaan. Mitäs paljon? Tiedättekö mikä päivä tänään on? Tänäänhän on sepän synttäri. Jep, sepän Syntiä keskikuntaa. Sepä täyttää 8 vuotta. Se on aika hienoa. Annetaan sepälle vielä aplodit. Onnea paljon. Tiedättekö mikä? On olemassa tilanteita lapsuudessa, kun sulla on synttäri. Tai jollakin sun kaverilla. Sitten hän uhkailee synttärin kutsuilla. Et sä pääs mun synttäreille, jos. Ja tältä se näyttää. Hei. Sinä. Kuka toi on? Voisiks mä lainaa sun puhelinta, että mä voin soittaa mun oma puhelinta? Hää? Kuka sä oot? En mä nyt tuntemattomalle anna puhelin. Jos sä anna sun puhelinta, että mä saan soittaa, niin sä pääset mun synttäriin. Juho, sun oli pakko antaa sen näin. Hei, laitatko tähän Äkkiä, onks sulla sitä? Sä et pääse mun synttäriin. Okei, no nopea. Onko se synttärillä muuten? Kato, kuinka Oikeesti. Kuka toi on? En mä tiedä. Vitsi, mä en oikein osaa käyttää tällaisia nykyään menhoa. Mut hei! Hei! Mitäs nyt? Hei! Mä tiedän. No. Haluatko sä ottaa mulle hallin?